sitten. Sano vain sitten Sveta, jos sulla on kiirus kotiin. Ei mulla kiire. Mä haluan vähän seurata. Kimmolla oli ikävä tuossa. Ei siitä ikinä ikävä muu. Kimmolla. Niin. Älä yritä, Kimmo ikinä kehu tällaista. Kato. Nyt hän ei tyttö jättää hänen rauhaa vaaro. No, tyttö ei. Lore haluaa mennä. Tyttö. Voi, Vera papalla on kovat ajatelijat. Älä lette mee. Meikä se pissolle? Karmelin aika helppoa tunnista, koska se haluaa asioihin mennä. Imanin sitten vaikea. Karmeli, mennäänkö vähän pissalle tuonne pihalle? Kävikö se pissalle? Se ei pissannut, se vain touhas kaikkia hömpöjä. No toki. Silloin se pissas kyllä kun me tultiin, mutta kun mä ajattelin, että jos se oikein... Sä niinku heti täällä hiipeet pitkin. Tiedätkö mitä? Teidän sohvat voi olla, että ne tulee entiseksi. Siihen pitää valmistautua, koska rappuset mennyt kovalle. Hän on tuhonnut rappuset ja hän on just sanonut remonttia. Ei. Mutta Kaveriksi. Pepe ei saa. tämä tyttö kyllä osaa puolustaa itse. Koiran elämää, mutta tuota... Terve! Terve! Mitä Karmel? Terve! Uskoko mitä varmahan vielä kuule? Seuraavan 5 vuoden aikana. Varmaan 20 vuotta. Tää on koiralla niin ihmisen elämää. Se on harrastus. Maksaa. Se on jättänyt autohon kameraan. Se on etupenkki, apuutti etupenkki. Mä pistän video tänään Facebookiin.